Tervetuloa katsomaan blogia. Täällä yleensä turistien valtaamalla alueella on tällä hetkellä tällainen rauhallisempi hetki. Ja kuten huomaatte, niin erinäköisiä tunnuksia löytyy. Eli jännitteet toisaalta ovat arkipäivää. No, miten sinun kohdalla? Oletko sinä törmännyt jännitteisiin omassa elämässäsi tai sisimmässäsi? Jeesushan tuli sitä varten, että olisi rauha ja lepo. Sen tähden tänään, jos on jännitteitä, niin anna Jeesuksen hoidella asiat. Ja Jerusalemista Petteri Arasla.